Moro vaan kaikille, meitsin jälleen kerran Huke, ja tässä videossa me pelataan Guilty Dashia. Ei me tehdään tässä, me pelataan Guilty Dashia. Eli Stereo Madnessia ei edes koiteta. Lähdetään Finger Dashia taas kerran. Omasta mielestäni mä oon tässä päässyt ennenkin tosi pitkälle. Okei, mä kuuntelen biisiä. Oikeesti. Okei, nyt se lähtee. Beat run. Kaikki on varmaan jo vetänyt tän, mutta mä oon täällä vielä. Ainoa. Ei! Okei. Ennätyksen mä haluun. Ja nyt mä luotan tän vielä, mä haluaisin ennätyksen. Oikeesti. Tehdään näin. Mennään pois. Mennään täältä. Mennään takaisin. Ja nyt vedetään speedrunilla. Nyt mä en puhu mitään. Mä yritän vaan kuunnella ja fiilata. Mä yritän fiilata tätä täysin. Vielä. Okei. Tää on vika yritys, ei kun tää loppuu, niin video loppuu suoraan. Mä en oikeesti jaksa enää yhtä. Oh my god. Mä oikein kuolin. Oh my god. Mä en puhu. Oh my god. Oh my god, mä kuolen ihan just. Okei, tää video oli tässä. Ja moikka!